Tuo 25%, mikä näkyy tuossa kalvolla, on meidän parhaan työmaan mittaus siitä, että kuinka paljon asentaja käyttää tuottavaan työhön aikaa. Ja kaikki muut menee enemmän tai vähemmän hukkaa. Ja tuolla on oikealla lueteltu muutama juurisyy. Viestintä, aikatauluhallinta ja logistiikka on kaikki tärkeitä, ja lisäksi siellä on suunnittelu. Puuttuu tuosta listalta, mutta se on erittäin tärkeää, että suunnitelmat on kunnossa. Mutta esimerkiksi 20% asentajan ajasta menee siihen, että etsitään materiaalia ja liutellaan ala olevia materiaaleja pois edestä. Ja kukaan ei oikein tiedä, että missä työmaa on menossa ja mitä pitäisi seuraavaksi tehdä. Joo, kuulostaa aika tutulta, että itse olen tässä melkein 30 vuotta tätä rakennusalaa katsonut sisältä. Ja toihan se arki on. Ja oikeastaan tämän perusteella lähdettiinkin miettimään sitten niin kuin teknologisia ratkaisuja, että miten tätä ongelmaa voitaisiin taklata. Ja kun tullaan tuohon niin kuin tilannekuvaan työmaasta, se pitää olla niin kuin kattava ja mahdollisimman kattava. Ja sitten sitä tilannekuvaa pitää jakaa kyllä kaikille projektiosapuolille. Et mitä mieltä sä oot, Olli? Perinteisesti ihan työmaa tilanteesta tietää työmaa. Mutta monta osapuolta noin niin kuin projektissa on itse asiassa työmaan lisäksi. Projektissa on paljon osapuolia, ja tietysti kaikkein huolestuttavinta on, että sille asentajatasolle, niille, jotka oikeasti tekee sitä asennustyötä, niin ei jaeta tilannekuvaa mitenkään. Me perehdyttiin noihin visuaalisen ohjauksen menetelmiin ja huomattiin, että ne oli kaikki siellä työmaatoimistossa. Yhtään visuaalisen ohjauksen menetelmää ei ollut holvilla, ja asentajat joutuivat tavallaan niin kuin haistelemaan sitä tilannekuvaa kiertämällä huoneesta toiseen, ja siihen meni aika paljon aikaa. Yhdessäkin hotellihankkeessa, mihin pistettiin kamerat hotellihuoneeseen, niin päivässä yhdessä hotellihuoneessa, missä oikeasti piti työskennellä vain yksi ryhmä, niin siellä kävi 60 eri henkilöä katsoa, että missä vaiheessa tilanne on. Ja se oli onnistunut työmaa, jossa pysyttiin hyvin aikataulussa. Joo. iPhone-saitin ratkaisussa tämä tilannekuva muodostuu useasta eri niin kuin datalähteestä. Eli työmaalle asennetaan paljon sensoreita, olosuhde, kosteushallintaan liittyen, paikkatietoon liittyen, träkätään asentajia, kriittisiä työkaluja, materiaaleja. Sitten on kiinteät kamerayhteydet sisällä ja ulkona, joita voidaan myös etänä ohjata, zoomata. Drone-kuvaukset on työmaalla ja 360-videotaltiointi. Sen lisäksi järjestelmään saadaan kolmannen osan puolen sovelluksia myös ja tietoa siirrettyä näiden välillä, jolloin aikataulutieto saadaan järjestelmään, materiaalivirran hallintaan liittyvää tietoa. Näin ollen tästä kokonaisuudesta muodostuu hyvinkin niin kuin tarkka, automaattisesti niin kuin saatava data. Ja ehkä vielä sillä tavalla, että suositellaan, että se jaettaisiin tämä tilannekuva kyllä kaikille projektiosapuolille. On se sitten valvoja, suunnittelija, materiaalin toimittaja, aliurakoitsija, miksei myös viranomainen, koska se on se jaettu, se viestinnän parantaminen on myös niin kuin erittäin tärkeä asia. Asiat, että kaikilla projektiosapuolilla on tarkka tieto, että missä mennään ja mikä tilanne on työmaalla. Et miltä tämä kuulostaa sun mielestä? Tuohon ratkaisee esimerkiksi aliurakoitsijan ja suunnittelijat. Molemmat tavallaan harmittelee sitä, että he eivät tiedä, missä vaiheessa ollaan ja täytyy käydä sitä työmaalla katsomassa, että suunnittelija joutuu reagoimaan äkillisiin pyyntöihin, mitä tulee työmaalta. Niin aika monestihan käy niin aliurakoitsijalla, että tullaan työmaalle huomata, että ei täällä pääsekään tekemään. Joo. Ja siinä menee sitten hukkaa aikaa, kun pohditaan, että mitä nyt tehdään. Sen sijaan, että jokaiselle urakoitsijalle annettaisiin vaikka tehtäväksi ennen hyvissä vaiheissa, ennen työvaiheen alkamista, että käypäs katsomassa järjestelmästä, että missä vaiheessa työkohteet on, ja ilmoita kaikista poikkeamista, jolloin voidaan laittaa aloitusedellytykset kuntoon. Eli tuossa oli pyöreän pöydän tilaisuus viime viikolla,
johon osallistui laajalti rakennusalan osapuolia, ja Antti Talo Skanskalta korostetaan aloitusedellytyksien merkitystä, ja näistähän Glenn Ballard ja muut on puhunut jo 90-luvulta lähtien. Aikaisemmin niitä ollaan tehty tämmöisillä Excel-taulukoilla ja vähän vaihtelevasti kirjattu aloitusedellytyksiä, mutta ei oikein ketään saatu riittävästi Excelin ääreen, että ne on jäänyt yleensä tarkastamatta. Mutta nyt pikkuhiljaa, kun tämmöisiä järjestelmiä alkaa tulla markkinoille, niin voitaisiin lisätä sopimuksiin vaatimus, että jokainen tarkastaa omat aloitusedellytyksensä tilannekuvasta. Ja sitten ehkä jatkossa pystytään jopa automaattisesti tarkastamaan edellytyksiä. Missä vaiheessa, Kari, nämä on nämä automaattisen, tai missä vaiheessa ne on tulossa tähän automaattinen aloitusedellytyksen tarkastaminen? Joo, no tällä hetkellä niin kun ne on meillä tuotekehityksessä tuossa loppuvuoden ohjelmassa. Nyt me tuotetaan sitä palveluna, eli meillä on tuottavuusinsinöörit, jotka istuu tuolla Keilaniemen rakennustuotannon valvomossa ja palvelee asiakkaita ympäri maailmaa. Ja he tekevät niin kuin siihen kerättyyn dataan perustuen niin kuin juurisyy-analyysit, analysoi, että mistä hukka johtuu. Käytännössä katsoo tehtäväkohtaiset aloitusedellytykset ja sitten tekee työmaalle myös ehdotuksia, että miten ne saadaan ne hukan syyt poistettua. Eli se tuotetaan tällä hetkellä ihmisaivoilla, mutta seuraavaksi meillä on tarkoitus automatisoida tuota aluetta ja aloitetaan tuossa loppusyksystä. Joo, tuo on hirvittävän tärkeä. Yleensä silloin, kun tuottavuus häiriintyy meidänkin tutkimuksissa, mitä ollaan Aalto-yliopistolla käyty läpi, niin aina joku asia puuttuu. Ja siellä on aika paljon erilaisia asioita, mitä tarvitaan. Pitää olla työkalut ja materiaali ja olosuhteet pitää olla kunnossa, mutta tässä ratkaisussa nyt tuntuu olevan kaikki nuo datat ainakin, eli sieltä sen pitäisi pystyä automaattisesti havaitsemaan. Joo. Se, mikä on kanssa aika mielenkiintoinen, me ollaan, tai ainakin meidän mielestä on mielenkiintoinen, me ollaan jo jonkun aikaa kehitetty tämmöistä reaaliaikaista aikataulua. Havaittiin, että aikataulutieto on suunnittelutietoa. Se on joidenkin henkilöiden suunnittelemaa tietoa, ja sitä lähdetään niin kuin, sitten tavoitteellisesti johtamaan sitä aikataulua siellä työmaalla. Mutta ongelmaksi on niin kuin havaittu, että sitä toteumatietoa aikatauluihin liittyen, niin sitäkin syöttää sitten niin kuin ihmiset. Ja se on aiheuttanut niin kuin ongelmia siinä mielessä, että aikataulut ei välttämättä ole ajan tasalla. Ja siellä ei ole niin kuin ennusteita. Ja tähän me ollaan lähdetty nyt niin kuin kehittää tämmöistä reaaliaikaista aikataulua ja ennustavaa aikataulua, joka perustuu siihen niin kuin työntekijöiden läsnäoloon, tehtäväkohtaisen läsnäoloon. Miltä tämä kuulostaa sun mielestä? No, aikataulun ennusteet on tietysti ennenkin ollut olemassa. Ne on perustunut siihen tehtyyn työhön. Ja siellä on erittäin hankalaa ollut nimenomaan määrittää se, että kuinka paljon siellä on ollut tekijöitä työmaalla. Että näitä yrittäisiin jostain kulunvalvonnasta ottaa, mutta kulunvalvonnasta ei koskaan pääse siihen, että mitä töitä ne on olleet tekemässä ja kuinka paljon hukkaa on siinä prosessissa. Että tämmöistä me ollaan yliopistollakin pohdittu, että millä tavalla voitaisiin tavallaan ennustaa sitä, että jos parannetaan aloitusedellytyksiä, kuinka paljon me säästetään aikataulusta. Eli jos materiaalivarastot onkin lähempänä työpistettä kuin kaikilla esimerkiksi siellä ulkona tai vesikatolla tai kellarissa, niin kuinka paljon me säästetään aikataulusta siirtämällä materiaalivarastoja lähemmäs. Niin tämmöinen tieto voisi edesauttaa sitä, että tämmöisiä järkeviä logistiikka-innovaatioita ottaisiin jatkossa käyttöön. Ja tämmöistä ei ole aikaisemmin ollut olemassa, ei ole millään pystytty katsomaan, että kuinka paljon tunteja menee yksittäisen tehtävän tekemiseen, ja tuollaisella sensoreillahan sen saa sieltä irti.
Joo, nyt lanseerattavassa niin kuin reaaliaikaisessa ja ennustavassa aikataulussa niin päästään tietysti niin kuin reaaliaikaisuuteen ja saadaan ennusteita, että miten eri tehtävät tulee etenemään sen niin kuin historiatiedon valossa. Ja meillä on kehitysputkessa myös toi, mitä mainitsit, eli minkälainen merkitys on niin kuin aloitusedellytyksillä tähän niin kuin läsnäoloindeksin parantumiseen. Ja sitä kautta, kuinka paljon pystytään niin kuin eri niin kuin aloitusedellytyksiä niin kuin parantamalla, niin pystytään niin kuin nopeuttamaan sitä läpimenoaikaa. Että se on myös kehityksen alla. Mä sanoisin, että tähän meillä rakennusalalla puuttuu työkalut, että työjohto ei riittävästi satsaa aloitusedellytyksiä sen takia, että eivät etukäteen voi arvioida sitä hyötyä. Että jos mä käytän nyt 5 tuntia apumiehen aikaa sille, että siirretään varastopaikka lähemmäksi, niin montako päivää säästyy työaikaa tästä tehtävästä? Erityisesti silloin, jos ollaan myöhässä, niin yleensä nykypäivänä ensimmäinen reaktio, että lisätään resursseja. Se pitäisi olla, että millä tavalla me saadaan meillä olemassa olevat henkilöt tekemään töitä optimaalisella tavalla. Ja jos siihen löytyy ratkaisu, niin silloin ollaan lähempänä tuottavuusongelman ratkaisuun. Joo, se on meillä aikataulutettu tuohon loppuvuoteen, että saataisiin ulos nuo toiminnallisuudet.